niin, terve. Niistä ollaan tähän raikkaaseen pakkasaamuun herätty. Huomenta vaan kaikille. Nätti pakkasaamu. Siellä on vielä melkein 5 astetta pakkasta. Tai aamulla ainakin, kun herättiin. Tai mitä se on. Niin herättiin joskus 5. Ennen 5. Joo, se on kaupunkireissu. Kaupunkireissu ja kauppakassivideot varmaan tulossa. Täällä käy vähän asioilla ja kaupassa ja sairaalassa käyvät säätelöivät tai kokeilevat säätettyä stimulaatiolaitetta. Vähän erilaista ohjelmaa, jos saisi parempaa apua. Siitä vähän heikosti on nyt toiminut tai toimii silleen niin kuin se on laitettukin, mutta aiheuttaa vähän muita kipuja jostakin syystä. En tiedä mikä siinä on nyt syynä. Kokkella toisia ohjelmia. Eipäs käväsin tuolla kaupungissa ja hurja vappukauppakassivideo. Lista on pitkä taas. Kauppalista nimittäin. Näinköhän mahtuu edes 3 kassi. Joo, siinä pitää sit varmaan no yrittää tänne, jos se menis vähän lämpimämmäksi kuin eilinen päivä. Suohan ne orret käsiteltyy vielä yhden kerran sillä kalkkimaalilla ja sit se onkin melkein valmis sitten just heittää ennen kuin kanat tullaan, että jos siinä nyt jotain häslinkiä vielä sattuu, niin ei jos turhan. Ruuat kippoihin ja veet ja kuivikkeet sit lattialle, niin se on silloin valmis. No nyt osoittaa nenää taas kotiin ja kohta. Ollaan tuolla taas hoidettavia asioita ja takakonttia täynnä kaupan ostoksia. Olikin vähän kalliimpi setti nyt. No, se vappu tuo näitä pieniä kuluja. Eihän ne tietysti pakollisia ole ne vappukulut, mutta tuo kuitenkin meille ainakin jotta. Joo, sairaalassa kävin tuossa ja kipuhoitaja siinä varmaan tunnin verran sääteli niitä ohjelmia. Siellä on nyt vaihtoehtoinen ohjelma toinen, mitä pystyy käyttämään, se on nyt itse asiassa päälläkin. Kyllä se sai siihen itse asiassa molempiin ohjelmiin, kun siinä pitkällä oli, niin sai ne ylimääräiset kivut pois ainakin säätelemällä. Käytäntöhän se sitten näyttää ja sitten uutta kääntiä sinne, jos ne tokee. Niin siinä on niin paljon säätömahdollisuuksia niihin laitteilla, että voi vaatia useammankin kääntikerran. Testaillaan nyt tätä. Siellä on nyt se vaihtoehtoinen ohjelma sille laitteelle, mitä itse pystyn nyt vaihtamaan sitä ohjelmaa. Semmonen, millä ei juurikaan tunnu mitään. Semmonen tosi korkea taajuuksinen. Sanoin, että niitä on nyt jotkut ottanut käyttöön. Ja itselläänkö tuntuu aika sähköherkkä nyt olevan tuo. Se tullaan aika herkästi se tuntemus sinne pienillekin voimakkuuksilla ja kokeillaan nyt tätä sitten. Kokeilin ainakin pari päivää ennen kuin annan tuomio sille kokeilla. Joo, ajellaan tuo kotipuoleen ja rummautetaan kauppaostokset taas siihen pöydälle. Katsotaan mitä sieltä tällä kertaa tarttu kaupasta muuttuu. Olisi se tarkoitus vähän rillailla. Varmaan mennä rillailuksi sitten nuo Valtra-haalarit päällä ja pipo päässä ja rukkaset käessä. Näyttää ainakin sen verran viileitä ilmoja. Kaellaan sitä sitten vaan kun rillataan kuitenkin. Se on, jos on pakkasta ja lunta sattaa, niin sitten rillataan kodalla. Onnistuu se sielläkin hatuleella, jos ei kaasurilli lähde käyntiin vaikka.
Joo, siinähän meillä on taas kauppa-ostokset. Kyllä ne mahtui kolmeen kassa. Nipin napin. Ihan täyteen tuli. Siinä on emänne kukkasiakkiä. Sitten on limunaatia. Turittaa pitkäksi aikaa. Käydään nyt vähän läpi näitä. Siinä on purjo. 73 senttiä makso. Niin nämä oli kaikki nämä ostokset, niin vähän kalliimmat tällä kerralla. 160 euroa meneekin. Siellä on nyt jonkun verran vappujuttuja ja pakastimen tavaroita ja evätä. Kaiken näköisten vähän kalliimmat oli tällä kertaa. Keskimäärin se pyörii kerran viikkoon, kun käy, niin siinä saan 20 hujakoon. Tällä kertaa oli tämmöistä. Perunasipulisekootustopussi. Jogurttia. Lisää. Creme fraisee purkki. Johonkin vappuruokin mennään. Jogurttia. Kermaviiliä. Tääkin mennään johonkin vappujuttuihin. Kahvi oli tarjouksessa, 3,90 paketti S-kaupassa. Jopa plastuja vissiin tehdään jotta ruokaa. Tai siihen ruoasekkaan tulloo nää. Pari paketti seetifileitä, jos vaikka joku päivä tekee keiton. Juusto. Vähän on nyt namusiakkiä tällä kerralla. Pari kismettiä ja pätkistä ja hammastahnaa tarvii aina. Näköjään jogurttia lisää. No, tuommoinenkin jogurtti on. Hernemassipaprikaa. Rypsiöljyä. Paistellaan varmaan munkkia joku päivä. Tää käy ihan hyvin. Siihen ei tarvi mitään omia paistoöljyjä. Oho. Laittais näitä. Näköjään on ihan hurjaks luen. No lisää. Vappusimoa joten piiloon. Tee kukkaan näin. Kurkkusalaattia herkkumaan. Hetkinen. Mites tässä on nyt kaksi näitä juustoja? Eihän tää nyt näin paljon mene. Mä en vähän souvaamiseksi siellä kaupassa, kun tees takaisin ja unohtui listasta ja sit piti mennä takaisin. No, niitä nyt on kaksi. Säilyhän se on vaan, mutta pinaattikeittoa pakkaseen. Maitoja on taas hirveesti. Seitsemän sinistä ja yksi punainen. Purkit on sen värisiä. Kyllä se maito taitaa ihan valkoista olla, että on ainakin vaaleet. Kivikylän lihapyöryköitä. Sitten jotain tämmösiä ulkofilepihviä porsaalla, että nää pakkaseen. Meillä on kyljyksiä tuossa, niin varmaan niitä rillailla. Sitten Edvardti Auraa, rillimakkaroa. Hernemassipaprikaa lisää. Sitruunamakuusta kivennäisvettä, pullo. Parmesaanijuustoa johonkin ruokaan taas mennä. Vähän suklaata missään näköjään. Ruokakermaa purkki. Lisää kahvia. Ostin pari pakettia, kun on tarjouksessa. 400 gramma sikanaalta. Lisää sitä rypsiöljyä.
ruispuikuloita Vatserin pussi. Tää ei pystynyt kävelemään ohi, tälle joku tämmönen uusi sisukarkkipussi. Ei näitä karkkia tarvitse enää syö kaikkia. Ruokakermaa purkki lisää. Jäävuorisalaattia, euro 46 senttiä. Valkosipulia. Pari pussia makaronia, tummaa ja vaaleita. Yksi kassi. Persiljaa. Leivän päälle tämmöstä meetwurstimakkaraa. Kauraviipaleita. Kaurasekaaleipää. Kolme tomaattia. Tomaatit on kalliita vielä. Ehkä ne siitä kesää tullaan, niin hinnat halkenna. Hiivaa, jos tehdään vaikka niitä muukkeja. Sitten jotain näitä vapputöttereitä. Pari pakettia, kertakäyttö puukuituhaarukoita. Kertakäyttölautasia. Maalaiskinkkupalaa. Tästä joku kinkkusalaatti tulla, jos ei väärin voi. Kaurapaloja paketti, tämmösiä Vaasan. Ai oli majoneesia. Kohta on niin paljon tässä pöydällä näitä, ettei enää turaukkuu näkään tätä kasalta. Miniluumutomaattia, tämmönen paketti. Lisää pinaattikeittoa. Vapuks vähän serpentiiniä. Ilmapalloja löytyy yksi paketti. Toinen paketti. Ja kolmas paketti. Näitä voi sitten yhdessä puhallella vappuna. Pekonisuikaleita. Sitten on vielä kananmunia ja meidän kanat on vielä toisella puolella Suomea. Ja ne, täällä on vielä niin nuoria, ettei ne heti käy edes munimaan. Joutuu vielä ostamaan rillijuustoista ja työntää sinne rilliin vaikka toinen paketti. Joku karkkipussikin on näköjään tippunut kärriin. Sitten jottaa tämmöstä rillaiskastiketta saarioisen. Kurkku, euro 11 senttiä. Viipaloituja jalapeinoja, purkki. Onhan tässä tätä tavaraa. Rillaisalusta ja siinähän niitä nyt on. Onhan siinä taas iso kasa. Että tosissaan, jos nuo vappujutut olisi jättänyt pois ja nuo ylimääräiset, niin olisi sitä vähän halvemmalla selvinnyt. Mutta näillä nyt sitten taas viikko eteenpäin. Ensi viikolla uudestaan kauppa. No pakkasessakin oli jotain, mitähän meidän piti sieltä tehdä. Ja kyllä tässä tää evästä sen verran, että eiköhän näillä pärjää. Joo, nyt pitää käydä syömään ja lähteä muihin hommiin. Palataan asiaan. Ei kun morjesta.